Eli täällä Amuson haastattelussa ohjaaja Essi Räisänen teatteri Jurkassa ja teillä päätti juuri tuossa Bonnie and Clyde-näytelmä Aamutreenit, niin miten päädyit ohjaamaan tätä kyseistä näytelmää? No, tämä oli semmoinen, mä sanoisin, että epätoivoisen elämäntilanteen synnyttämä päähänpisto siitä, mitä haluaisi tehdä toisin henkilökohtaisesti, ja sitten se laajeni tosi nopeasti kollektiiviseksi, että mulla oli monta ehkä produktioajatusta ollut, joissa yhdistyi road trip, tietyn tyyppinen aktivismi tai terrorismi, ja olen paljon käsitellyt aikaisemminkin väkivaltaa suhteessa niin kuin yksilöön ja yhteiskuntaan, ja siinä on tosi paljon teemoja, mitkä sitten yhdistyy tuossa Bonnissa ja Clydeissa, että ehkä se sykäyksensä sai siitä, että Essi, jonka kanssa, Helen, jonka kanssa me ollaan tehty pari juttua aikaisemminkin, niin otti yhteyttä ja kysyi, että mitä tehtäisiin. Mä tajusin sillä hetkellä, että Bonnie and Clyde. Joo, hän kertoikin siitä. Joo. Eli hänelle tuli tavallaan ensi idea, että nyt tehdään yhteistyötä ja sit sä keksit Bonnie and Clyden. Joo, ehkä näin. Mä olin just ohjannut sotilaspoja ja mä halusin jatkaa jollain niin kuin pienellä intiimillä. Ja myös prosessilähtöisesti, että me ollaan työskennelty ilman varsinaista käsikirjoitusta ja kaikki työryhmän jäsenet on ollut koko ajan paikalla. Joo, okei. No kauanko tällaisen produktion toteuttamisessa sitten menee aikaa, että kirjoittaminen ja harjoittelu ja kuinka iso projekti tämä on? No tämä ensimmäinen ajatus tästä Bonnista ja Clydeista on pistetty liikkeelle reilu 1,5 vuotta sitten. Sitten me ollaan viime talvi on mennyt osittain suunnitellessa. Ja tietysti ollaan tavattu muutamia kertoja ja sitten me varsinaisesti aloitettiin kaikki yhdessä harjoittelemaan sillä, että meillä oli yksi workshop viikonloppu keväällä ja sitten me harjoiteltiin tiiviisti koko toukokuun. Me ollaan Iida-Hämeen Anttilan kanssa tehty käsikirjoitusta sen toukokuun pohjalta ja niistä ajatuksista ja ideoista lähtöisin koko kesän ja sitten me ollaan elosyyskuun treenattu. Ja okei. Joo, no sitten tässä näytelmässä on kaksi suurta ja tärkeää hahmoa, niin millaista on ollut työskennellä Essi ja Markuksen kanssa? No ihanaa, tietenkin. Mä molemmat on tuntenut aikaisemminkin, että on molempien kanssa työskennellyt useissa produktioissa, että he on molemmat ihan valtavan rohkeita, valtavan lahjakkaita, heittäytyvät, niin kuin ovat sekä niin kuin tunteella että ajatuksella jatkuvasti läsnä, että sehän on ihan ohjaajalle valtava lahja. Joo. No, sitten Jurkka on teatterina tämmöinen pieni ja intiimi, niin. Onko se erilaista ohjata näytelmää täällä kuin verrattuna johonkin isompiin näyttämöihin? On ehdottomasti, että tämä vaatii jatkuvaa keskustelua ja sallii sitä myös. Hmm. Ja sitten tietenkin niin kuin pieni työryhmä, niin se työ on paljon intiimimpää ja varsinkin tälleen, kun me ollaan lähdetty tekemään niin, että kaikki suunnittelijatkin on koko ajan paikalla, Niin se on mahdollistanut sen, että se keskustelu on iso osa sitä produktioa. Me ollaan voitu hypätä autoon ja lähteä roadtripille tai me voidaan vaan kävellä ovesta ulos suoraan kadulle tai pitää ovea auki. Et se on tosi eri asia kuin se, että meidän pitäisi olla niin kuin kaikki aikataulutettu etukäteen, tosi harkittua, että me pystytään muuttamaan koko meidän niin kuin näyttämä tosi nopeasti. Joo, no mennään sitten vähän myös suhun itseesi, niin miten sä päädyit teatteriohjaajaksi? No se on varmaan aina ollut tavallaan verissä myös, mutta mä olen siis Lappeenrannan nuorisoteatterin kasvattaja, kuten Markuskin, ja siellä me ollaan aikoinaan tutustuttu, että mä luulin siellä lähdin saman tien kirjoittamaan ja ohjaamaan, että se tuntui tosi luonnolliselta, isot kokonaisuudet ja siinä yhdistyy niin montaa niin kuin taiteellista osa-aluetta myös, että sitten hain teatterikorkeakouluun ja kävin sen. Joo. No, mitä sitten, mikä yleisesti ottaen on teatteriohjaamisessa parasta ja mikä haasteellisinta? No parasta on ehdottomasti yhteistyö ja valtava taitavat ihmiset, joiden kanssa sitä pystyy tekemään, että eihän sitä yksin niin kuin ohjaaja teekään. Että, ja haastavinta ja vaikeinta. No varmaan myös sama asia, että kyllähän siinä on niin kuin tosi paljon palasia sitten, mitä pitää liikutella, ottaa huomioon. Niin kuin. Mut joo, ihmiset on ehdottomasti parasta siinä ja tietenkin myös se, että saa niin kuin muiden
jos muiden lahjakkuus pääsee paistamaan, niin sehän on ihan valtava hieno asia. Joo, no, kiinnostaisiko sinua tehdä teatterin lisäksi esimerkiksi TV-töitä tai elokuvaohjausta? No ehdottomasti mä tiedän, että onko niitä aika niin kuin vielä, oma niin kuin käsikirjoituspuolella aloittanutkin, mutta se on myös ihan eri välineet, eri tavat kertoa asioita, että toivottavasti niitä aika tulee joskus. Joo, no millaisia projekteja sulla on tulossa lähitulevaisuudessa? Onko sun mielessä mitään uusia? On mielessä vaikka minkälaista, ja varmasti niin kuin, musta tuntuu, että näistä niin kuin samoista teemoista lähtöisin on niin kuin montaakin juttua, mitä pyörittelen, että tavallaan se, että mikä Bonnissa ja Clydessa on keskiössä, että mistä me kollektiivisesti unelmoidaan ja mitä sen takana on, mikä meitä estää, unelmoidaanko me vääristä asioista ja mikä meitä estää muuttumasta ja muuttamasta sitä unelmoinnin tapaa. Ja sitten, että mikä niin, henkilökohtainen yhteiskunnallinen vapaus ja muutoksen mahdollisuus. Musta tuntuu, että se on semmoinen, että muoto vaan vaihtuu, mutta monta produktio on tulossa näistä. Joo, no sitten loppuun vielä kysyisin, että millaisille ihmisille suosittelisit tätä Bonnie and Clydea? Uteliaille ja kyntymättömille. Okei, kiitos oikein paljon haastattelusta. Kiitos.